Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskots täällä. Ja nyt meikällä olisi toista shoutouttia aina toiselle henkilölle nimeltä X-Fasu. Ja tässä näette nyt ihan justiinsa semmosen 1500 tilaajan spesiaalirapin, jonka tää Fasu on itse tehnyt. Niin todella, käykää tilaamassa Fasu, se todellakin näki tähän aikaa. Ja mulla tällä kertaa enempää, että me kertaa teidät nyt tähän Fasun räppiin, että se on moro. Morjesta moi kaikille, se on Fatsu täällä. Eli se on 1500 superäppi multa teille, kiitti kaikille. Siis mä en voi oikein sanoa kuvalla, mitä paljon tämä tarkoittaa mulle. Tää tulee ihan pikkasen etukäteen, mut ei se haittaa. Toivottavasti täällä tulee se kaikki täyteen. Mut tää biitti ei oo mun, sanat silti on mun. 1500 on paljon, mut se ei silti riitä mulle. Tätä vielä korkeammalle. 1500 tuli nyt täyteen. Mä täällä räppinän, et se on mulle tärkeet. Turha luulla, et videoit loppuis. Vaikka Fatsu Suomesta lähtis pois. Maailman valloitus tästä se alkaa. Fatsu pistää heiterit autaa. Saan olla vaan yks kommentaattori. Enkä varmasti ka mikä diktaattori. Jos nää lainit ei oikein nappaa. Pitää piispan tulla sun tappaa. Aloitin nollasta, nyt seison tässä. En oo hinnasta täällä tinkimässä. 1500 supi melkein mulle riittää. Tulin tänne, teitä sitä kiittää. Jos tätä alkaa, paska myrsky jyllää. Mitä pitää hyvää fiilistä yllä? En kopioi MC Maran räppii. Mut se on sen vuoro mennä säkkiin. Oli mun inspiraatio. Siitä sain hyvän motivaation. Se mulle aika paljon opetti. Mut sit se vaan yhtäkkiä lopetti. Sitä en mä voi ottaa malliin. Sillä sitä en mä voi sallia. Mä en oo kuittaa, mä en oo heikko. Kiitti tästä mahdollisuudesta. Tuntu kun ois syntynyt uudestaan. Eka räppi, viikat lainit. Tää oli mulle melkoinen paini. Valitettavasti nyt tuli hoppu. Sillä täytyy sanoa, että tässä on loppu.